Tervetuloa Ässät Lukko-ottelun mediatilaisuuteen Ässille voittomaalikilpailun jälkeen. Lukon päävalmentaja Pekka Virta, kommentit ottelusta, ole hyvä. No joo, upea kattaus. Täys halli taas täällä. Kova peli, kova vaatimustaso ja molemmilla omat momentuminsa. Tasapelien peli päättyy, että ei siitä mitään valittamista Ässille onnittelut voitosta. Voitosta pysty sitä tuossa nyt vielä toteamaan, kuka sen enempi ansaitsi, mutta se jaetaan, niin noin se ansaitaan ja sitten mä olen enemmän siellä siis. Se mikä tässä niinku, mikä ei ole ässien vika eikä ässin pois, eikä tää niinku, mikä närästä on se, että nää on niinku huikeita tapahtumia, kun me tämmösiä derbyjä järjestetään ja pelataan näitä vähän enemmän ja tarkoituksena on saada keskelle talveen niinku tämmösiä tapahtumia. Niin kuin muuallekin, että näissä onnistuttiin tänäänkin jo loistavasti, mutta se ei tässä niin minimissään nyt se, että sen verran että kurkittaessa sarjaohjelmaa, että nämä pelit edes pelattaisiin niin tasan viivalta. Ja toinen pelaa niin edellisen iltana ja kaikki hatuksi, en tiedä sitten miten me ollaan kabinetissa onnistuttu, niin me tullaan seuraava kerran tänne, niin tilanne on ihan sama. Mä niin korostan, että varmaan matkan varrella täytyy olla näitä pelejä, mutta kun nämä on kuitenkin tämän talven ehdoton suola, kun näitä pelataan vastaan ja saadaan ihmiset liikkeelle. Mutta tänään se ei varmaan niin iso roolia niin osoittanut tässä, että olisi tosi hyvä jääkiekkoottelu. Silti tämmöinen niin asia, jos me itsemme kunnioitetaan tämän liigan kanssa, niin me pystytään tämän tyyppisiä asioita varmaan vähän parantamaan, jos me halutaan pitkässä juoksussa. Mutta onnittelu Ässille ja niin kuin sanoin, niin he ansaitsivat sinne voittonsa. Saatiin piste kuitenkin, se on paljon. Meidän ero ei mennyt kuin piste. Kiitos. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Jyrki Aho. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kyllä hieno jääkiekkotapahtuma niin kuin kauttaaltaan, että ihmisiä hallissa ja vauhdikas jääkiekkopeli, jos on, niin kuin Pekka sanoi, niin vaatimustaso pelille oli koko ajan kova ja intensiteetti kova ja kovaa kamppailua. Ja kauttaalta nyt pääsi päävalmentajakin sanoi ensimmäisen erän jälkeen, en kylläkään pelaajille, että olin tyytyväinen siihen niin kuin kokonaisuuteen, miten me pelattiin sitä peliä. Totta kai siellä tuli muutama sellainen asia, mitä ei haluaisi nähdä, mutta ne oli kuitenkin pieniä juttuja. Että kokonaisuutena pysyttiin pelaamaan ehjä peliä ja tunnetaso oli semmoinen kuin sen tässä niin kuin pitääkin olla näissä paikalliskamppailuissa ja tietysti sitten sitä pitäisi kaivaa sitä tunnetta aina niin kuin jokaiseen otteluun muutenkin. Ja tosiaan toisen erän alku erittäin hyvä meiltä ja kolmas erä oli sitten tiukkaa kamppailua, että siinä oli kummallakin yksi paikka ja sitten olikin kaksi maalia tuli lisää. Että hieno tapahtuma, kiitos kaikille faneille ketkä tänne paikalle tuli, että kyllähän erilaista on pelata, porukkaa on hallissa ja menoa ja meininkiä on kaiken puolin. Kiitos. Kiitokset. Sitten kysymyksiä. Media, olkaa hyvä. Selvä, peli on paketissa. Kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia toimittajat. Seuraava kotiottelu ensi viikon torstaina, Ässät TPS.